Tänään ollaan kuvattu vähän mainoskuvia sponsoreille ja yhteistyökumppaneille. Meillä on täällä kaikki joukkueet, naiset, miehet ja freestyle ja alppi paikalla. Hirveä hässäkkä koko ajan sisällä. Uutta kamaa tulee ja uudet pressipaidat ja lippikset ja kaikkea on. Sisäänpäin noin, jes. Kattokaa jätkiä. Viktorin pitäisi olla kyllä tuolla toisella puolella, niin kuin Santeri ja Viktori vaihtaisi paikkaa. Joo. Tehdään niin. Mä haluan olla keskellä. Jännä, kun heti kun ensimmäisen kerran katsoi tänä aamuna, niin oli vähän, että vau, että onpas vähän erikoinen väri ja kuosi, mutta kun tässä kattelee muiden päällä näitä vaatteita, niin paranee vaan koko ajan. Mä uskon, että ne on lumen päällä tosi hyvän näköiset, tässä on vahvat värit. Hei, toi on mahtava.